Mediassa on viime vuosina puhuttu paljon polaaripyörteistä ja ajattelenkin nyt selittää, että mikä se on ja miten se oikein saa alkunsa. Polaaripyörre tunnetaan toisella nimellään myös napapyörre ja se alkaa muodostua pohjoisen napa-alueen ympärille jo syyskuukausien aikana, silloin kun lämpötilaerot tropiikin välillä lähtevät suurenemaan. Ja voimakkaimmillaan pyörre on tyypillisesti talvikuukausien aikana, silloin kun napa-alue on kylmimmillään ja lämpötilaerot tropiikin välillä siis suurimmillaan. Polaaripyörteestä voi muodostua tiivis ja voimakas sillä edellytyksellä, että pohjoinen napa-alue pääsee jäähtymään voimakkaasti jo syksyn aikana ja toisaalta, jos jääpeite sen ympäristössä on laaja. Tiiviin polaaripyörteen aikana tuo kaikista hyisin ja arktisin ilmamassa pysyy pyörteen sisäpuolella lähellä napa-aluetta ja tyypillisesti tällaisina vuosina Suomessa koetaan hyvinkin lauhaa ja vetistä talvisäätä. Erittäin hyvänä esimerkkinä tiiviin polaaripyörteen aiheuttamasta talvisäästä on talvi 2019-2020. Silloinhan termistä talvea kesti etelä- ja lounaisrannikolla vaivaiset 5 päivää. Mutta toisinkin voi käydä. Polaaripyörä voi syystä tai toisesta hajota tai jakaantua sitten useammaksi pienemmäksi pyörteiksi, jotka lähtevät pyörimään eteläisemmille leveysasteille ja kuljettavat mukanaan tuota arktista kylmempää ilmaa esimerkiksi Euraasiaan, Eurooppaan tai Yhdysvaltoihin. Tyypillisesti polaaripyörre heikkenee stratosfäärissä koetun äkillisen lämpenemisen seurauksena. Lämpötila voi siellä muutamassa päivässä pompata jopa 50 asteella napa-alueen ympäristössä taikka sen välittömässä läheisyydessä. Stratosfäärin äkillisen lämpenemisen seurauksena ovat yleensä rospyy-aallot, jotka etenevät troposfääristä kohti stratosfääriä ja sekoittavat näin myös tuota polaaripyörrettä. Tosin ihan kaikkia noita mekanismeja ei vielä täysin tunneta. Mutta sitten kun tuo muutos tapahtuu, polaaripyörre jakaantuu tai hajoaa, niin tavanomaista kylmemmän talvisään todennäköisyys kasvaa keskileveysasteilla, mutta se tosin on ihan täysin sattumanvaraista, että mikä alue sitten kylmenee. Suinkaan kaikki alueet eivät samanaikaisesti kylmene, mutta se alue, mikä kylmenee, niin tuota kylmenemistä voi kestääkin sitten useamman kuukauden ajan. Eli heikenneen polaaripyörteen seurauksena arktisen kylmää ilmaa pääsee valumaan eteläisemmille leveysasteille, länsivirtaukset keskimäärin heikkenevät ja saattavat tyystin kääntyä jopa itävirtauksiksi, mikä sitten meillä Suomessa tarkoittaa hyisiä Venäjän mantereelta saapuvia talvi-ilmoja ja koviakin pakkasia. Luonnollisesta syystä puolestaan polaaripyörre heikkenee kevään aikana viimeistään, kun napa-alueen ja tropiikin väliset lämpötilaerot lähtevät tasoittumaan.